tanssi merkitsee mulle oikeastaan, tota, se on mulle tosi vahvasti ollut aina semmoinen elämäntapa. Tanssi on tosi tärkeä asia ollut mulle aina. Se, voi tu se tuo niinku Jumalalle kunniaa silleen, että et koska se on niinku luonut mut just semmoiseksi, mä, millainen mä oon, niinku että se on suunnitellut mut sille alusta asti, niin sitten se on suunnitellut mun elämään tanssin, niin se, että et kun mä tanssin ja liikutan, niin kun mä teen jotain tällaista, niin sekin voi tuoda Jumalalle vaan kunniaa sillä lailla, että niinku, koska jos Jumala luonut mut, niin totta kai mä oon ollut heijastaa vähän, että mitä se on luonut musta. Tavallaan tanssi on ollut aina mulle tosi hyvä itseilmaisun väylä. Ja semmonen, minkä kautta mä oon pystynyt prosessoimaan monia mun asioita. Ja käymään läpi vaikka monia mun tunteita tai tilanteita, missä mä oon ollut niin, niin hyviä kuin. Tai vaikeitakin tilanteita. Mä en pysty, niin jos tulee musiikkia, mä, mä en pysty olla paikolla niitä silleen, mä oon viimeiset kolme, kaksi vuotta niin tota vaan tehnyt. Niin kuin jumalaa korottavia tansseja tai sellaisia, joilla on vähän syvempi merkitys, niin tuntuu siltä, että on saanut tosi paljon enemmän niin ajateltavaakin monissa asioissa. Ehkä sitten siinä, kun alkoi kasvaa ja sitten tuli vielä murrosikä ja alkoi etsimään sitä omaa identiteettiä hyvin vahvasti vielä niin kuin enemmän, niin jotenkin tanssi oli aina siinä tosi va niin kuin vahvasti läsnä ja voin sanoa edelleenkin, että tanssi on kyllä niin kuin tosi jotenkin iso osa mun identiteettiä ja sitä, mi millaiseksi mä itseni koen projektin nimi on The Legacy Project ja se legacy tarkoittaa tavallaan perintöä ja tavallaan me halutaan sitä Jeesuksen perintöä lähteä jakaa sinne, kertoa Jeesuksesta ja Jeesuksen Jumalan rakkaudesta. No mä uskon, että tällä projektilla on semmoinen aika Laaja alue, millä se voi inspiroida. Että erityisesti niinkö ajatellaan, että varsinkin nuoret ja niin kuin nuorempi sukupolvi, mitä me tanssijat ollaan, niin erityisesti niin kuin se voi inspiroida niin kuin heitä, heitä niin kuin unelmoimaan rohkeasti ja, ja lähteä niin kuin seuraamaan omia niin kuin unelmia, mutta myös niin kuin, niin kuin käyttämään omia niin kuin lahjoja. Sen lisäksi että me tanssitaan siellä, me käymme myös arvokodeissa, lastenkodeissa, me ähm, käymme vankiloissa, käymme slummeissa. Kerralla eri paikkoja siellä Belo ja tosiaan me tehdään yhteistyötä sen paikallisen vaimomin kanssa. Et voidaan niin kuin uskaltaa unelmoida rohkeasti ja jotenkin. Ja teen ylipäätään ihana ajatus, että voi inspiroida muita ihmisiä niin kuin toteuttaa omia niin kuin unelmiaan ja tekee juttuja, eikä vain jäädä paikalleen. Uskon, että ihmisillä tulee tekemään isoja juttuja tämän projektin kautta.